Heippa hei kaikille! Ja mä teen nyt joulun kunniaksi tän vastausvideon, jota multa oltiin siis toivottu. Ja näitä kysymyksiä on tullut ihan kivasti. Ja mä luulen, että... No mä en nyt tähän kauheasti puhu, koska mulla varmaan menee... Mä oon kotona tätä koittanut pari kertaa kuvata. Mutta nyt, koska mä oon joulun täällä, tai joulun jälkeen, niin tehdään tämmöiset jouluspesiaalit, niin mä ajattelin nyt kuvata tän sitten paremmin uudestaan. Mut mä aloitan nyt, ettei mulla kestäisi ihan hirveästi. Ikä 14, lukee aika monessa paikkaa. Lempijuoma. Lempijuoma on varmaan vesi tai kokis. Ja ruoka on tortillat. 3 parasta kaveria. Sandra, Iitu ja Ama. Näin! Sattu serkku. Lempivaatteita. Näistä pitäisi tulla jossain vaiheessa videoa. Mutta vaikka tää pipo, minkä mä nyt sain, mitä mä olin jossain, olen vissiin maininnutkin, että tätä olen pyytänyt. Ja nyt mä sen sain. Lempiruoka ja makeinen. Lempiruoka tuli tossa jo mainittu ja makeinen on varmaan joku suklaa tai sitten hedelmävarmit. Lempiväri, peike, valkoinen ja turkoosi. Kerro 3 asiaa itsestäsi, millainen olet. Mä koitan olla positiivinen ja mä koitan olla avoin uusille ihmisille. Ja siis ihan sama kuin kello 12 niinku päivällä vai yöllä, niin se on täysin sellainen, wuhuu, nyt tehdään jotain tosi tyhmää ja sen kaakaohaastettiin videolle. Joo, niin. Teemme siis äsken kaakaohaasteen. Joo, oudoin haju. Semmonen, kun meillä on semmoset, aina kaupungissa pidetään ne hajut, semmoset, niin siellä on semmonen aika imelä haju tai semmonen makee. No mä en tiedä. Unelmahiukset, pitkät, luonnostaan suorat ja tummat. Tähän astikin olisi ihan hyvä pituudesta. Mulla on vähän kasvattamista. Ja sitten se, että ne olisi vähän ohuemmat kuin mitä mulla nyt on, koska ne on ihan järkyttävän paksut. Ja sitten lempinimiä. Sohvi, sokku, sohvi. No, ihmiset sille aika lailla keksii vaan mulle, et ei mulla ole sellaisia, että ne vaan on niin, saanko mä sanoa sua vaikka sohkuus tai jotain? Sitten mä oon vaan silleen, että sitä vaan. Outoja tapoja. Tää, että aina kun mä otan video, mä oon silleen, anteeksi, mä koitan vähentää oikeesti, mutta se on mullekin aika häiritsevää, että mun on pakko hiplata koko ajan mun hiuksia. Joo. Unelmiesimies. Semmonen, joka mä just eilen tätä titalla selitin. Eli semmonen ystävällinen, ketä ei esittäisi niinku toisten seurassa niinku mitään. Ja tietenkin hyvän näköisyys on plussaa. Sitten semmonen, että se ottaa niinku mut huomioon ja että me pystyttäis olemaan toistemme seurassa just sellaisia, mitä me ollaan. Ja semmonen 5, jota tykkään raiskata yksin. Mä tykkään kuunnella kaikkia vikaihmisiä. Olin mä sit seurassa tai yksin. Sen ei oo mitään väliä, mutta mä kuuntelen aina kotona, jos on yksin tai jotain ihan täysillä. Mut näin joulun aikaan mä tykkään kuunnella hirveästi joululauluja. Joo. Sinkku vai parisuhteessa? Sinkku. Parhaat kaverit tulikin tossa nyt mainittua 3, eli mä en nyt rupea luettelemaan, ettei tästä tule hirveän pitkää. Noloin juttu, mitä sulla on tapahtunut. Mulle tapahtuu aina kaikkea noloa. Ja yksi on esimerkiksi se, että me oltiin ekoina päivinä, kun me mentiin yläasteelle, eli siis 7, niin me oltiin siellä meidän koulun vessassa ja puhuttiin kaikkea todella noloa ja naurettiin ihan täysillä siellä ja kaikkea. Sitten kun me tultiin siitä niin kuin vessasta ulos, niin siinä oli istunut meidän yksi opettaja ja se vaan sanoi meille, että ihan hyviä juttuja tytöt, mutta ensi kerralla vähän hiljaisemmin, että kaikki kuuluu tänne. Ja varsinkin kun me oltiin puhuttu opettajista,
niin se oli hieman noloa. Kauan olet pitänyt blogia. Tää mun oli pakko ottaa selville, muuthan mä nyt vaan revin päästäni. Mutta siis niinku helmikuusta 2012 on vissiin ollut toi mun nykyinen blogi, mut sitä ennen mulla on ollut se toinen blogi, joka on vähän huono ollut. Sen takia mä poistin sen silleen. Mut en mä aktiivisesti pitänyt helmikuusta 2012. Et se oli varmaan tämän vuoden puolella joskus toukokuussa, kun mä oon alkanut pitää vasta niinku silleen aika säännöllisesti. Olisitko iso kala pienessä lammessa vai pieni kala meressä? Iso kala pienessä lammessa, koska sit ois kauhean vos. Eiku syödyks. Kyllä te tiedätte. Pakkomieli. Hiplata näitä hiuksia. Ja lakata kynsiä. Mä oon melkein aina lakata kynsiä. Mitä mieltä olet koulukiusaamista? Niin syvältä. Kenenkään ei tulisi olla kiusaaja tai tulla kiusatuksi. Mä en viitti ruveta lateleen tästäkään mitään tai tästä tulee pitkä video. Mutta siis ei ole hyvä asia. Suklaa vai salmiakki? Suklaa ehdottomasti. Sisaruksia ja ikä tai iät. No mulla on veli ja se on 18. 3 asiaa mitä ilman et voisi elää. Perhe, kaverit, musiikki. Paras vaatekauppa, H&M tai Kupus tai joku semmonen. Pleikkari vai Xbox? Pleikkari, koska mä en oo koskaan edes pelannut Xboxia. Mitä musiikkia kuuntelet? Poppia, siis räppiä, räppiä aika paljon. Esim. Just Mikaeliin. Koska niin. Enemmän poika vai tyttökavereita? Kumpiikin aika saman verran, mutta ehkä pikkasen enemmän tyttö. Harrastukset, kauan et harrastanut? No näyttelemistä ja laulamista, se ei ole nyt niin sellainen harrastus. Se on semmonen vähän erilainen, niin sitä ehkä jostain 7-vuotiaasta, 6, en mä tiedä. Mut sitten ratsastusta on harrastanut jonkun 3 vuotta. Joo. Paras kirja ja leffa. Kirjaa mä en oikein osaa sanoa, mutta ehkä semmonen yksi kirjasarja, mitä mä luen, semmonen. Joo. Sitten se leffa, niin aika lailla kaikki komediat, mutta nälkäpelit on ihan hyviä. Ja silleen. Ja Daddy Daycare. Pizza vai ranskalaiset? Se riippuu ihan päivästä. Kerro 1 asia, mitä ilman et voisi elää. No siinä nyt tuli niitä 3, mutta jos joku tavara pitäisi ottaa, niin varmaan puhelin. Tai voisin, mutta se olisi... No ruoka. Joo. Mikä kamera sulla on? Onko se hyvä YMS? Tää video siis on otettu Titan kameralla, koska siinä on toi kääntyvä näyttö. Niin silloin silleen kivempi ottaa, mutta mulla on Nikon D3100 ja se on ollut tosi hyvä. On ihan tyytyväinen. Se on hyvä. Kannattaa, jos on harkinnut, että onko se hyvä vai ei, niin suosittelen. On se. Mut Nikon D5100 on parempi. Älä nyt viitti. Siis tää on niinku Nikon D5100, mutta mulle riittää ihan se mikä mullakin on. Sitten montako kertaa oot värinyt sun hiuksia? 2 kertaa tällä värillä eli juurikasvun ja sit kerran yhdellä, mikä ei todellakaan edes näkynyt mihinkään, eli 3. Sitten paras oppiaine, liikunta. Onko luokkasi paras ihan ok vai voisitko vaihtaa sen vaikka heti? No se on parhaan ja ihan ok välillä. Eli silleen tosi hyvä. Korvikset vai kaulakoru? Ehkä kaulakoru, koska mulle ei sille näy. Mut kyllä sit jossain juhlissa on niinku korviksetkin. Lävistyksiä, mihin haluaisit? No ei mulla oo, mut paitsi rusto, mut sitä ei ehkä lasketa, en tiedä. Ja jos mun olisi ihan pakko valita, koska mä en tällä hetkellä haluaisi siis mitään lävistyksiä, mut jos mun olisi ihan pakko valita, niin mä halusin varmaan niinku tähän tai sit napakorun, mut en mä kyllä tällä hetkellä haluaisi mikään. 5 lemppari suomalaista ja ulkomaalaista bändiä, eli siis kummastakin 5 bändiä, voiko mä sanoa artistia?
spoil. Mikael, Cheek, sitten Uniikki, mitäs muita on hyviä? Elastinen, Spekti. On näitä paljon muitakin hyviä, mutta nämä on nyt näitä räppäreitä, mitä mä sanon. Ja sitten ulkomaalaista Justin Bieber. Nyt mä saan kauheat haukkuja, mutta ihan sama. Mut sitä mä kuuntelin niin paljon. Mut sanotaan vaikka One Direction. Mä oon ollut joskus hirveä fani. Ja sitten on... ja sitten... Vitsi. Rihanna. No Rihanna, joku näitä... No en mä mene niinkään. No, kumminkin. En mä nyt muista. Ei tuu ketään mieleen, mutta on niitä tosi paljon hyviä. Vähän niinku noista suomalaisista ei tullut oikein ketään muut kuin räppäreitä mieleen, mutta on niitä paljon muitakin hyviä. Paras numero tänä vuonna kokeista. 9,5. 2 pistettä 10. 2,5. Ja se oli siis... ei kun siinä ei kysyttykään mistä. No, mut se oli viimeisestä. Kiinnostus. Sitten, jos saisit valita, niin minkä aineen ottaisit pois koulusta? Matikka. Hei! Tai fysiikka. Jos saisit valita, jos raha ei olisi estona, niin mitkä 3 asiaa ainakin tekisit heti? Ostaisin skopan valmiiksi. Ja kortin. Ja siis ne on nyt yhdessä leikisti. Sitten mä menisin varmaan ostaa vaatteita ja jotain muuta hyödyllistä varmaan. Mä kävisin New Yorkissa shoppaamassa. Niin. Tai sit mä ostaisin jonkun hyvän tietsikan, että mä saisin näitä vlogivideoitakin joskus ajoissa sinne vlogiin. Sitten tulevaisuuden ammatti. Tähän on huono lopettaa, mutta mulla ei tällä hetkellä ole tulevaisuuden ammattia. Mut joku kosmetologi tai joku olisi ihan kiva, mutta en mä tiedä oikein vielä. En mä oikein tiedä, mutta huomenna Titan blogiin tulee My Dayta, jossa minäkin luultavasti näyn. Mä voin sitten vaikka laittaa sen Titan blogin osoitteen mun blogiin ja silleen. Mut toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Käykää seuraamaan blogissa ja muuta sellaista. Moi moi! It doesn't show signs of stopping, and I've brought some corn for popping. The lights are turned way down.